Snapit. Snapchat on muuttanut mun elämän. Moi, mä oon Jenni Poikelus Yle X jatkoilta. Muistat varmaan Yle X:n 8 Snapchat-vinkkiä. Mä haluan esitellä teille nyt 8 snappia, jotka on todellakin muuttanut mun elämän. Parasta on, kun päivä lähtee käyntiin tällä snapillä. Oh my god, mäkin juon kahvia! Samikset, kling! Mihin sä oot oikein menossa? Mä jännittää! Okei. Itse on niin noloa. Mä snappaan julkisella paikalla. Oh my god! Tää snappaa julkisella paikalla! Kaikki ihmiset näkee, kun se snappaa! Mitä? Voiks niin tehdä? Näit sä tän? Ei! Kaikki salee miettii, että mä laitan selfieitä tässä samalla, kun mä kävelen. Mut ei. Mä snappaan. Joo, siis tänään olis kyllä semmonen päivä, että mä friendin. Ja sit sinne tuli semmonen kello. Sarvikku. Mä oon sitä. Sit siinä me vaan oltiin ja tuijotettiin. Sit me mentiin tän mun friendin kanssa lounaalle. Mentiin tosi kivaa. Ja vittu se jatkuu vieläkin. Mitä? Mistä mä siis saa? Eikä taas ne boing sydämet. Ne vaan tulee sieltä. Tässä ei oo mitään muuta snapista. Niin hauskaa. Classic. Miten näitä oikeesti saa? Mikä toi? Eikä mä pistin tän. Mä pistin tän kaikille frendeille. Ja my story. Kiva, kun noi on taas bailaamassa. Bilesnapit on parhaita! Tässä se päivä sitten menikin. Parhaassa seurassa Snapchatissa. Muista, että mua voi follaa tuolla. What? So, classic me!